Mietitkö koskaan, mitä lahja todella tarkoittaa? Se ei ole pelkästään esine. Lahja on ilon ja kiitollisuuden symboli. Talossa, jossa sydämet ovat yhteenkuuluvia, voi lahjan voima muuttua unohtumattomaksi hetkeksi. Kun koko perhe kokoontuu, ilo täyttää huoneen. Kaikki odottavat lahjaa, joka voi tuoda yllättäviä hetkiä. Ystävien ja perheen kanssa jaettu ilo on ikimuistoista. Lahjan antaminen ei ole vain teko. Se on sydämellinen ele, joka yhdistää ihmisiä. Lahja kertookin usein enemmän kuin sanat.